Laskeksen Timo. Ei kun mä mietin vaan, kun ei tiedettäisi nokeamassa. Oh my god. Ja Tasille lähtee. Hän oli maailman surkein kuski. Auto meni ojaan heti lähdettyä liikenteeseen. Ja surkein kuski. Hän asui Malmilla. Soitettiin kahden tässä ja sillä oli ajokortissa avustettavan nimikirjoitus, joten kun poliisit kysyi, että kuka se oikein oot, niin hän sanoi, että minähän olen Antti Suojanen ihan kevyesti tosta noin vaan, vaikka hänellä ei ole ollut edes pyörätuolia, niin silti hän pystyi koonautumaan pyörätuolilaiseksi. Kiitoksia. Ja nyt päästämme irti Juliuksen. Joo, tähän soittajille pikku paussi, hengättäkää. Julius Ja niin esittelee meille ton sanarakas pelin nyt seuraavaksi. ja niin Smith ohjeltiin. Where do you want to go? I can see the